Joo, katsotaanpas vielä tästä nippelitiedosta tästä Valostoreen sivulta. Eli valohan oli purelluksraan 9104, 22 senttinen, 120 wattia. Ja mitä katsottiin siinä unboxas videossa, ja kaksi kappaletta, eli tämän kahden kappaleen setti. Ja tieltähän me nähdään sitten, mitä siinä setissä on. Eli valot kaksi kappaletta, asennusteline EU-kilville, tukirauta kaksi kappaletta, relejohtosarja, adapterijohto. Eli se on täydellinen kahden kappaleen sarja, ja kolmen kappaleen sarjana saa tietenkin sopi yksittäisenäkin tilattuna, tai sitten pelkästään kahden kätteen ei tule noita, mutta ne kannattaa ehdottomasti ottaa nuo valaammit relejohtosarjat näihin valloihin, että se on silloin helppo se asennus. Tässä on sitten tekniset tiedot. Värisivu 5700 ja valmistaja ilmoittava valotehon 12 000 lumeenia. Joo, ja lähettää sitten kahtelemani valoon, kun laitellaan valot paikalle. Joo, nuo lamput ruuvaillaan tuossa kiinni, niin tässä niin, että tämä jutu, mihinkä ne tullaan kiinni, niin tässä oli valaamis tämmönen. Tässä on ennen ollut jotkut lisävalot. Tässä on tämmönen samanlainen. Eli se tullaan tuon rekisterikilpen taakse ja rekisterikilpi sitten siihen päälle. Niin siinä on valaaminen ollutkin tämmönen. No niin. Nyt on valot. Lamput kiinnitetty ja hyvän näköistä. Niissä on vielä nuo suojamuovit vielä. Noin. Joo. Eli sinne on nyt otettu plussa. Miinus laitettiin runko. Ja nyt tämä heräte. Sitten laitetaan sinne pitkille valoille rosvoliittimelle. Sittenpä ne pitäisi olla kytkennät tehty. Johot, eli johot on vetänyt tuolta alta tulloa, tuolta välistä tulloa sitten noille pitkille ne. Ja niissähän on ne valaammit liittimet sitten, ei tarvinnut kun nappas paikalle. Niin aika yksinkertainen operaatio on kyllä tehdä. Ja jokkaisen pitäisi kyllä osata. Ei tarvii viiä pajalle. Ja Valostoreen sivulta löytyy sitten kanssa selkeät ohjeet, miten ne lisävalot asennetaan. Siinä on se telineen kiinnitys, sitten oli lisävalot kiinni ja kytkentä. Ja relejohtosarja kun on, niin se ei helpommin voi käydä. Siinä laitetaan maajohto. Minä olen laittanut sen auton runkoon plus napa. Eli transitissa akku ei ole tuolla konehuoneessa, vaan se on kuskin penkin alla, niin sieltä konehuoneesta löytyy oma paikka, mistä se virta otetaan. Heräte, sieltä pitkien valojen johosta on ottanut sitten tuo heräte, herätteen minä. Siihen pystyy myös laittamaan kytkimen sitten, jos haluaa oman kytkimen. Ja sitten ne valaisimen johot, eli kaksi johtoa tullut mulla valaamilla liittimillä sitten suoraan lisävaloille, niin napsauttaa paikalle ja se on siinä. Asennuksen ajassa kannattaa ottaa se sulake pois. Sitten vasta kun asennus on valmis, niin laittaa sulake takaisin. Mutta helppo on, että osso on jokkainen niin kyllä ihan varmasti, että en ollut itse ennen tämmöisiä asentanut, mutta helposti onnistuu. No niin, ja sittenpä on testin paikka. Toimii. Kyllä toimii. Asennus oli yksinkertainen ja
Sittenpä on luossa pimmen testit. Testattaa, miten ne näyttää. Ja mulla on pätkiä. Edellinen pätkiä sieltä sitten, miltä ne näytti ennen tätä. Ennen kuin nämä pitkät laitettiin, niin miltä ne pitkät näytti sille. Nythän minä en laittanut kytkintä tätä, nämä saa pois pieltä, vaan nämä on samassa kytkimessä omien pitkien kanssa. Mutta ei mitään, katsellaan seuraavassa testejä. No niin, tässä on nyt pätkeä ennen sisäpalojen asennusta. Tällä se näyttää nyt. Nyt kun ei ole vielä tai omat nämä omat pitkät on, niin ei se ole kummonen kyllä tuo valaa. Tai ei hirmu pitkälle kyllä niin jää. Sittenhän se nähdään, kun purelukset laitetaan, että mitenkä se paranee. No niin, lätkästäpäs nyt niin purelukset pieleen ja katsotaan, että mitenkä ruppee tie valakenemaan. Ja kyllähän se ruppee, sehän on kuin päivä olisi tullut tänne, että niin pitkälle niin kyllä kun tuo tie silmä kantaa, että kyllä on entisiin lisävallo, niin tai noihin vakio lisävalloihin niin aika huima ero, planeelia. Hyvin näkyy. Valoa kansalle niin sanottu.